Ihan niin kuin siellä olisi salmen takana ryssiä puitteissa jossa vilis. Kuolema siellä kyttää. Koitetaan nyt vaan päästä eteenpäin. No älä nyt helvetissä siihen jää keskelle salmeen! Ei saa pysähtyä. Mikä siellä on toppina? No saatana Karppinen! Herra Alikin, kuinka tapahtui pyörä salamme? Menkää! Jotenkin se pyörä siinä vaan luiskahti käsistä. Minä tahallani. Te palaatte kävellen takaisin Repolaan. Jos minä saisin juosta osaston perässä.